Kerro nyt, millä tavalla teen astrologisen henkilökohtaisen tulkinnan. Se on jokaisella vähän oma tyylinsä. Tässä kartalla on valtava määrä tekijöitä ja mun tapa on aloittaa sieltä kaikkein jykevimmästä päästä. Eli mä tutkin aina ensin kosmiset planeetat, Pluton, Neptunuksen ja Uranuksen, että mitä ne täällä kartalla tekee, minkälaisia kuvioita. Siitä syntyy sellainen kaikkein vahvin ja jämäkin osa sitä omaa persoonallisuutta. Se osa, joka pystyy melkeinpä mihin tahansa. Et sitten kun vaan ottaa ne kosmisten planeettojen energiat käyttöön. Koska siitä syntyy se selkäranka, niin näihin kosmisten planeettojen kuvioihin palataan pitkin tätä tulkintaa aina uudelleen ja uudelleen. Seuraava juttu on sosiaaliset planeetat, Jupiter, joka kuvaa niitä alueita, joilla se laajentuminen on kaikkein helpointa elämässä. Ja toisaalta sitä myöskin, että mihin asettaa suuria odotuksia. Ja sitten toinen sosiaalinen planeetta on Saturnus. Saturnus on planeetta, joka antaa vastauksen siihen, että mitkä on ne mun elämän selkeimmät rakennusalueet, missä mä pystyn luomaan rakennetta kaikkein vahvimmin. Ja näitä planeettoja en tutki merkeissä enkä huoneissa, vaan niiden välisinä aspekteina. Täällä on dynaamisia aspekteja, nämä punaiset. Ne on niitä, joissa on voimaa ja energiaa ja tietysti myöskin haastetta. Sitten on tällaisia stelliumeja ja sitten tällaisia vihreitä aspekteja, jotka kertoo sitten valmiuksista, jotka on syntynyt jo ehkä niin kuin useittenkin elämien aikana. Lisäksi käsittelen tästä kartasta Chironin, eli haavoittuneen parantajan, mikä on se oma parantajan rooli elämässä. Ja lisäksi vielä asteroidit, Ceres, joka kuvaa huolehtimiseen liittyviä asioita, Vesta kuvaa sitä, että niin kuin omistautumista sille omalle kaikkein rakkaimmalle asialle tässä elämässä. Pallas Athene, sitä sisäistä viisautta, tietoa, että vaan tietää asioita. Ja sitten on vielä Juno, joka kuvaa sitä rakkauden korkeimpaa oktaavia. Eli se on niin kuin Venusta seuraava kuvio tai tekijä. Ja niidenkin osalta on suuri merkitys sillä, että minkälaisia aspekteja niihin tulee. Suurimmalle osalle näistä aspekteista löytyy selitykset tuolta sisäinen soturitulkinnasta, mutta henkilökohtaisessa tulkinnassa niin teen niistä aina koko ajan semmoista yhteenvetoa, jolloin siitä tulee tietysti hiukan kokonaisvaltaisempi kuva. Okei, se on yksi osa tulkintaa ja toinen on sitten aika. Kun tutkitaan aikaa, niin mulla on yleensä semmoinen 3 vuoden periodi eteenpäin, mitä katsellaan, että mihin tällä aikajanalla keskitytään, niin se selviää vasta sitten, kun sitä tulkintaa tehdään, että missä ne kaikkein painavimmat kuviot on. Mutta täälläkin ensimmäisenä hallitsevana tekijänä katselen aina, että mitkä kosmiset planeetat siellä on vaikuttamassa ja millä tavalla, että ne tavallaan pitää niin kuin hallussaan sitä tulkintaa ja antaa taas myöskin tälle aikatulkinnalle semmoisen selkärangan kaikkein voimakkaimman osion. Sieltä löytyy usein sellaisia elementtejä, sellaisia vastauksia joihinkin omiin käyttäytymismalleihin, joita ei oikeastaan millään muulla tavalla voi ymmärtää kuin avaamalla sitten tätä astrologista symboliikkaa. Ja tulkinta tietysti tallentuu aina äänitallenteeksi ja sen saa sitten kotiin sähköpostin liitteenä. Tämän tyyppinen on henkilökohtainen tulkinta.